Ja saada joulutervehdyksiä. On mukava saada itse tehty kortti, kuten tämä joulun iloa toivottava kortti. Valmiit painetut kortit ilahduttavat myös, kuten tämä rauhallista joulua toivottava punatulkukortti. Tosi mukava on, jos joulutervehdyksen yhteyteen kirjoitetaan myös kuulumisia. Oletko pohtinut, miksi toivotamme juuri iloista joulua ja rauhallista joulua? Ensimmäisenä jouluyönä enkelit kertoivat, että vapahtajan syntymään sisältyy
ilo ja rauha. Ilosanoma kerrottiin pelkääville paimenille, joita enkeli rohkaisi sanoen, älkää pelätkö. Maailmassa on paljon pelkoa tänäkin jouluna. Ehkä sinäkin koet sisimmässäsi pelkoa. Monenlaiset asiat pelottavat. Kenties pelkäät sairastumista, läheisen menettämistä, omaa kuolemaa. Ehkä pelkosi liittyy yksinäisyyteen, ihmissuhteisiin, työhön tai toimeentuloon. Kenties pelkäät sotaa tai jotain muuta. Jouluevankeliumi kertoo, että ilosanoma kuuluu pelokkaille. Vaikka millaiset kauhun syöverit myllertäisivät nyt sisimmässäsi, saat uskoa, että ilosanoma kuuluu sinulle. Et jää syövereittäsi valtaan, vaan enkeli ja itse Jumala tulevat luoksesi. Kun enkeli sanoo, älkää pelätkö, enkeli ei käske eikä komenna. Enkeli kertoo, miksi ei ole syytä pelätä. Minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Paimenten suuri pelko muuttui suureksi iloksi. Syy pelon poistumiselle oli vapahtajan syntymä. Jumala itse on tullut keskellemme. Jumalan rakkaudesta kumpuaa suurin ilo. Ilo on Jumalan lahja ihmisille. Ja sitten enkelin ympärillä oli suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen, Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Profeetta Jesaja oli ennustanut, että seimen lapsi on rauhan ruhtinas. Hänen valtansa ei perustu ulkonaiseen voimaan, asemaan tai aseisiin. Rauhanruhtinaan valta perustuu palvelemiseen. Elämänsä käännekohdassa, kun Jeesus vangittiin kiirastorstaina, hän olisi voinut kutsua avukseen sen taivaallisen sotajoukon, joka jouluyönä kertoi rauhasta. Mutta hän ei tahtonut. Hän suostui kärsimykseen ja kuolemaan, jotta meillä olisi rauha ja sovinto Jumalan kanssa. Rauha on Jumalan lahja ihmisille. Silloin kun minä olin koululainen, jouluevankeliumi luettiin vuoden 1938 mukaan. Siinä enkelit ylistävät Jumalaa sanoen, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Jumalalla on hyvä tahto ihmisiä kohtaan. Ehkä siksi toivotamme myös hyvää joulua. Muistakaamme jouluna ja ihan jokaisena päivänä, että Jumalalla on hyvä tahto ihmisiä kohtaan. Iloista, rauhallista ja hyvää joulua sinulle. Armahan nukkuu
Keskellä liljain ja ruusujen nukkuu Herra ihmisten. Enkelparven tie, kohta luokse vie, rakkautta suurinta katsomaan. Ristillä rinnan.